Mä oon Otto Kivenmäki, mulle on sattunut kaikenlaista. Tää on rakkaudesta laji. Helmikuussa 2020 Porin kiekkoillassa nähtiin jotain, mitä ei koskaan toivoisi näkevänsä. 19-vuotias Otto Kivenmäki loukkaantui vakavasti. Ei se tavallaan, niin kuin mä sitä ennenkin sanoin, niin tavallaan se ei tuntunut, että se tapahtui mulle. Että se, kun mä en muista siitä mitään, niin se tuntuu, kun mä olisin kattonut sen telkkarista ja joku muu olisi jäänyt jyrän alle. Sen mediahässäkän ja sen, niin kuin, mitä se sit sai niin kuin aikaiseksi just mediassa, niin kyllä mä sen muistan ja tavallaan yritin olla vähän ehkä seuraamatta, että sain olla vähän omissa oloissani ja toipuu ihan rauhakseen. Mutta joo, kyllä mä ei sitä niin kuin voinut olla tavallaan huomaamatta. Kyllähän se tavallaan vähän ahdisti olla niin kuin, että sun nimi oli jossain, kun ei, se ei tavallaan, mä en ole ikinä halunnut olla mitenkään tai halunnut niin kuin median kautta tuoda itteeni esille tai mitään, niin mä oon niin kuin halunnut enemmän, että ne pelisuoritukset sit tuo itteen esille, jos tuo, mutta niin oli se ehkä vähän pelottavaakin aikaa. Nyt 22-vuotias Kivenmäki on selättänyt loukkaantumiset, joita uralle on mahtunut useampi. Viime kaudella porilaislähtöinen hyökkäjä pelasi täyden kauden Lahden Pelikanssissa. Nuoren miehen potentiaali on tiedetty aina. Jos se peli kulje, niin silloin ei oikeastaan mikään muukaan ole kivaa. Se elämä pyörii kyllä niin paljon jääkiekon ympärillä, että se on huomattavasti niin kuin siviilielämässäkin kivempaa kuin kun peli kulkee. Ehkä niin vaikeimpina hetkinä muuta, niin onko siinä antanut ajatusta silleen, että mitä jos tekisi jotain ihan muuta tai jotain tällaista? No onhan sekin käynyt mielessä, mutta sitten tavallaan kun miettii mitä se muu elämä voisi olla ilman jääkiekkoa, niin vaikka jääkiekko kuin huonosti menisi, niin on se hienompaa kuin mikään muu.